onko ylipäätänsä niin kuin arvostettu tällaisena. Niin tosi harvoin ihmiset sitten ymmärtää sitä, että nuoremmallakin saattaisi olla jotain haasteita siinä työssä. Mun nimi on Jasmiina. Mä oon tällä hetkellä työkyvyttömyyseläkkeellä, mutta silloin kun on ollut työelämässä, niin toimistotöissä. Mun nimi on Maria ja mä oon opetusalalla töissä. Tällä hetkellä mä oon luokanopettajana, mutta mä oon ollut myös tuolla varhaiskasvatuksen puolella eskarissa. Mä sairastan endometrioosia, adenomyysia ja vulvodyniaa. Mulla on hetkittäin ollut aika isojakin haasteita sit työkyvyn kanssa ja on ollut pidempiä sairaslomia. Ja sieltä on aina kuitenkin noustu ja palattu sit töihin ja sit jossain kohti taas mennyt vähän huonompaan. Mä itse sairastan endometrioosia ja mulla esimerkiksi kovalla alustalla istuminen, tietynlaiset tuolit saattaa triggeröidä. Tietynlainen fyysisyys, esimerkiksi rappusten kiipeäminen, kumartelu. Ja mä huomaan, että kun mä oon töissä, niin mä tavallaan käytän mun kaiken energian siellä töissä. Ja sitten mä oon kotona tosi väsynyt ja mulla ei oikein sitten riitä enää voimia mihinkään muuhun. Eläkkeelle jääminen on vaikuttanut tosi paljon omaan identiteettiin, erityisesti just sen takia, että ura on ollut aina tosi määrittelevä tekijä sekä meidän yhteiskunnassa että omassa elämässä. Siinä on joutunut paljon miettimään itseään ja omia kykyjään ja onko ylipäätänsä niin kuin arvostettu tällaisena. No kyllä mä koen, että työ on mulle sillä tavalla tärkeä, että se tuo elämään rutiineja ja tietynlaista sisältöä. Että jos on joutunut olemaan vaikka pidemmän aikaa sairaslomalla, niin tuntuu tietyllä tavalla aika tyhjältä, että kun ei ole semmoista säännönmukaista työaikaa. Mun kokemus on se, että kollegat ei ehkä ihan ymmärrä sitä, että kyseessä on sairaus. Mun omalla kohdalla se ehkä huomattiin tai tajuttiin niin kuin kollegoiden puolesta vasta siinä kohti, kun mä olin menossa mun ensimmäiseen leikkaukseen. Kyllä mä koen, että ne haasteet töissä vaikuttaa aika paljonkin siihen, että miten mä koen itseni. Että etenkin kun mä oon aika kuitenkin vielä uran alkuvaiheella tässä kohtaa, ja sitten kun siihen päälle on vielä omat haasteensa siinä omassa jaksamisessa ja fyysisessä toimintakyvyssä, ja kokee sitten itsensä tietyllä tavalla jotenkin huonommaksi, ja ajattelee, että kyllä mun pitäisi tehdä tämä, kun kaikki muutkin tekee. Niin tosi harvoin ihmiset sitten ymmärtää sitä, että nuoremmallakin saattaisi olla jotain haasteita siinä työssä. Apua on saanut niin kuin itse sairauteen, mutta käytännössä se kaikki, mikä kuuluu siihen työkyvyttömyyteen, niin se on pitänyt itse selvittää. Toivoisin, että olisi paljon enemmän apua tarjolla. Ehkä tietynlaista sellaista niin kuin sairastamiskoordinointia, että sulla olisi yksi virkailija, joka pystyisi auttaa sua sen niin kuin koko skaalan kanssa. Meillä on tällä hetkellä tosi hyvä työterveys, niin me pääsin sitä kautta juttelemaan työpsykologille. Ja me siellä puhuttiin nimenomaan tosi paljon semmoisesta itsensä hyväksymisestä. Niin mä koen, että siitä oli kyllä apua mulle viime vuonna. Oman arvon tunnistaminen on ollut aika hankalaa. Siinä on auttanut tosi paljon se, että on vertaisia, jotka tunnistaa sen arvon ja ehkä tuo sellaista tietynlaista rohkaisua siihen. Sitten totta kai potilasjärjestö ja aktiivina toimiminen, niin se tuo oman arvonsa siihen, mutta sitten myöskin se, että miten kokemustoimijana on otettu vastaan se oma tieto ja se oma kokemus siitä sairaudesta ja sairastavana olosta, niin kun tietää, että niitä omia näkemyksiä halutaan kuulla ja ne ihan oikeasti auttaa ihmisiä. Et se on ihan merkittävässä roolissa siinä, että tuntee itsensä minkään arvoiseksi tällä hetkellä. No kyllä mun mielestä on jokaisen tärkeää muistaa se, että vaikka sulla on haasteita tietyissä asioissa, niin sä oot kuitenkin hyvä sellaisena kuin sä oot ja sulla on paljon annettavaa siellä töissä, vaikka sulla olisi haasteita ja sä et pysty johonkin tiettyihin asioihin. Niin eihän meistä kukaan ole semmoinen, että osaisi kaiken 100%. Jokaisella meistä on ne omat haasteemme. Vaikka sun työkyky saattaisi mennä hetkellisesti tai pidemmältäkin ajalta, niin aina on toivoa. Ei pelkästään se, että oma jaksaminen voi muuttua, vaan myöskin se, että tiede menee koko aika eteenpäin ja meitä kuullaan koko aika enemmän ja enemmän ja ehkä joskus vielä tilanne on niin hyvä, ettei kenenkään tarvitse siitä sitten miettiä.